Saavuin just Amsterdamin keskustaan junalla suoraan lentokentältä. Oli vähän säätöisen lentokentällä, kun mä etin mun matkalaukku, kun mä luulin, mä saan sen nyt tässä välissä, mutta se meneekin suoraan mun seuraavaan kohteeseen jo. Ja sit mä etin semmoista infopistettä, ja mä löysin yhden infopisteen, ja siellä tyyppi ei puhunut englantia. Niin kun mietit sä menet infopisteelle lentokentällä, ja sä et puhu englantia. Niin kun oli aika raffi. Mä lopulta löysin, mitä mä etin. Ja mulla oli semmoista säätöä, kun mun sovelluksessa luki, että mun lento olisi peruttu se seuraava lento. Mun sen tyypit sanoi siellä, että ei sitä oo peruttu, niin mä olin no, ei sitä kai sit oo peruttu. Mut mä en oikein tiedä, mitä mä tekisin täällä, kun mulla ei ole mitään suunnitelmaa, mutta seuraava kyllä suuntaan ehdottomasti syömään, koska kauhean nälkä. Mä en oo nyt pitkään aikaa mitään. Just alkoi sataa ihan kunnolla, kun astuin ulos. Ja mua vähän pelottikin se, että täällä Amsterdamissa olisi niinku huono sää, kun mä tuun tänne, ja kylmä sää. No täällä ei ole niin kylmä kuin Helsingissä, täällä on 6 astetta tällä hetkellä. Eli kyllä niinku selvii ilman talvitakkia, mutta olisi se niinku mukava olla. Mä päätin, että mä otan talvitakkiin mukaan, koska seuraava paikka mihin menen, niin se talvitakki olisi vaan niinku turhaa painoa. Ja kyllä mä selviin yhden päivän vähän viileämmässä ja sateisemmassa. Tässä olisi kans joku ravintola. Mä en yhtään tiedä mihin menen, kun mulla on kauhea nälkä. Mut mikään ei ole näyttänyt sillä niinku kutsuvan mua niitten luokse. Mä en tiedä mikä keissi. Joka paikkojen menussa on niinku omeletteja ja leipiä ja hamppareita. Niinku joka paikassa. Sit kans pannukakkuja. Niinku samatkin ruuat joka paikassa. Niinku on ne varmaan hyviä, mutta ei mulla tee mieli mitään noista justin. Mä tarvitsen jotain muuta. Tuttu ja turvallinen mäkkäre. Musta tuntuu, että mä crash outtaan ihan just, jos mä en saa ruokaa, niin pakko tulla jonkin hyvään paikkaan, minkä tietää, että on hyvä. Mä varmaan olisin jo crash outannut, jos mä en tietäis mun seuraavaa matkakohdetta, mutta mitäs tässä on curly fries? Testataan aikaa kertaa. Aika hyvin. Vois hyvin tulla Helsinkiin tai Suomeen. Mut illalla menee ehdottomasti jonkin oikeeseen ravintolaan. Nyt oli pakko vaan saada ruokaa ja maha täyteen ja hyvä mieli. En oo kyllä hetken vetänyt ateriaa tohon tahtiin. Mä menin ihan sekunneissa alas. Oli niin kovaa duunia. Meikä lähtis käveleen, mutta nää mukit näyttää siltä, että ne on semmoiset, että ne tiskataan. Kun nää on niinku kovaa muovia, niin mä otan ne porukka tiskaa ne tuolla. Pakko kyllä myöntää, että tää ei oo puhasta. Sitten näkee, että se on niinku tahro, oh my days. Joo, älkää... Ei tekis mieli juua tästä, mutta mä oon juonut ei oo näin paljon, niin juo loppuu, haha. Tuossa kaupassa ollessa muistin, että Amsterdamissahan on viidi ihan laillista. Ei oo tullut mieleen nyt poltella, kun on niin pikavisiitillä, mutta tiedän pari kaveria siellä ruudun toisella puolella, jotka olisi ihan innoissaan tästä laista. Meikä jossain ihmeaukiolla, en edes yritä mainita tän rakennuksen nimeä, mutta mä oon huomannut tosi lyhyessä ajassa täällä ollessani, että täällä haisee viidi ihan kaikkialla, koska se on laillista täällä, mutta ite en ainakaan tottunut siihen hajuun. Ja täällä on niinku seksikauppaa joka kulmalla, niinku ikkunat on niinku ihan vaan avoinna. Kun lapset kävelee ohi, niin nehän näkee kaiken. Niinku crazy work, legit crazy work. Ei kukaan ole vastuussa. Suklaagrönsät näyttää niin bangerilta. Mä oon nähnyt nyt monessa paikassa näitä. Toisessa paikassa oli vielä paremman näköinen, mutta mä en oo kävelemässä takas sen takia. Katsotaan sitä. Let's go. Tää maksoi 3,50 €. Tän olisi parempi olla banging. Tosi mid. Tää suklaa ei oo hyvä ja tää croissantti maistuu, on istunut tuolla suklaan siellä jonkun päivän. Siis kattokaa tätä vessanpönttöä. Miksi se on noin ylhäällä? Meikä ei legit jalat jää ilmaan tossa. Tää saattaa olla kontroversiaali mielipide, mutta mun mielestä on kriminaalia. Legit kriminaalia vielä ottaa 1 € enempää vesipullosta. Jos on 2 €, okei. Se menee vielä 2,5. Just 3 €. En millään maksa 3 €. Varsinkaan kun se on vessa, niin voi juoda vettä ilmaiseksi. Se on legit crazy work. Mut se pönttö oli kyllä aika raffi. Meidän jalat ei, niinku edes vitsailla, mun jalat ei oikeesti löytänyt maahan. Se oli crazy. Mä en tiedä kelle se oli rakennettu, jollakin Nuutti Kurolalle varmaan. Meikä tuli Risks-museolle. Ja alunperin mä mietin, että ehkä mun pitäisi käydä näissä kaikissa museoissa silin 6 tunnissa, mikä mulla on tässä aikaa keskustassa, mut
mä päätin, että en kyllä millään ehdi niin hyvillä mielin käymään niitä sillä kunnolla ja rauhassa läpi. Jos mulla on 6 tuntia, kun museoita ja tämmösiä nähtävyyksiä on niin monta täällä, niin mä päätin, että skippaan ne. Enkä tällä kertaa käy niissä, niin pitää joskus toisaalta tulla sitten Amsterdamiin. Niin sitten ei jää vaihtoehtoa, sehän se onkin, mutta ainakin mä pääsin tähän ulkopuolelle. Ehkä mä käyn tuolla sisällä, jos siihen sisälle eteiseen pääsee ilmaiseksi. Kun ne on kalliitakin, ne maksaa 25 € sisäänkäynti tohon paikkaan, mutta täällä olisi ollut semmonen passi. Ei mikä se oli, I Amsterdam Card. Millä olisi päässyt niin 60 kaikkiin museoihin ja ilmaiseksi julkiseen liikenteeseen, mutta mä en ehdi millään, niin ei siinä ole järkeä. Ja kello on kohta 3, niin mun pitää kohta lähteä syömään ja sit lähtee jo lentokentälle takaisinpäin. Mä en tiedä ymmärrättekö kuinka paljon pyöriä täällä on. Mä oon nähnyt niinku varmaan enemmän pyöriä kuin ihmisiä, tai ainakin saman verran tässä vaiheessa. Ja tässä Rijksmuseuminkin alapuolelta läpi menee niinku pyörätie, mikä on niinku crazy, koska on ihan sikon pyöriä kaikkialla. Niinku, mä oon nähnyt tässä ajassa 2 pyöräkolaria, kun porukka ei ensinnäkään ole ajanut pyörillä. Kun ne koko ajan soittaa kelloa, ne ei ikin hidasta, jotka pyöräilee. Ne niinku ajaa vaan, on legit crazy work. Niinku mä en tiedä kuka niillä on antanut pyöräilyluvat. Ja nyt mä tuun jonkin ihme puistoon tai aukiolle. Jonkin random paikkaa chillaamaan. Kello on nyt 15 ja lento lähtee 5 tunnin päästä. Pakko myöntää, että alkoi pikkuhiljaa niinku väsyttää. Mä oon nukkunut 3 tuntia viime yönä ja eilen siivosin koko päivän mun kämppää ennen muuttoa pois. Niin alkaa nyt niinku hittaa pikkuhiljaa, mut meikä käy ainakin tuossa lähipuistossa vielä ja sen jälkeen mä alan suuntaan varmaan syömään ja no lentokentälle. Mä ajattelin, että tää puisto olisi lit. En tiedä lit, mutta sillä on kaunis puisto, mutta tää on vähän ankea tällainen. No nyt Amsterdamissa varmaan yhtä kevät kuin Suomessa, niin vähän ankea, kun ei täällä oikein ole vihreätä. Ja näyttää aika samalta tällainen vaan kuolleelta niin sanotusti. Että on kiva toi lampi, mikä käytännössä menee koko tän puiston läpi, mutta sen lisäksi ei oikein ole nähtävää, että mä nyt suuntaan tästä. Mä en tiedä käveleekö mä vai menisikö mä julkisilla, mutta suuntaan joka tapauksessa takaspäin tonne, missä mä söin ekan kerran. Se alue oli ihan kiva. Jos siellä olisi kaikkia niitä seksikauppoja, ne oli vähän pelottavia. Chimchada, ding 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 ding, ding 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 ding, chimchada, ding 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 ding. Ai. Meikällä on tässä pikkunen reissu. Mä en tiedä yhtään mihin menen syömään, kun vaikee, varsinkin kun mä oon niin nirso syömään, niin vaikea päättää yhtään mihin mä menisin syömään. Mut ajattelin, että eka hyvänäköinen ravintola, mikä tulee kävelymatkalla vastaan, menen sinne syömään. Mä voin nostaa itselleni mukaan tämmösen magneetin, kun mä ostan noin kaikkialta magneetin kun käyn ulkomailla. Musta tuntuu, että mä en oo ansainnut sitä, kun mä oon ollut täällä niin vähän aikaa. Niin ehkä realistinen magneettilainen, että on vähintään 24 tuntia, nyt on ansainnut sen magneetin oston, niin mun on pakko nyt tulla uudestaan tänne joskus ja homma on magneetti. Tuossa lukee Canal Tour ja jos ottaa sen pois, niin se on Anal Tour. Tulin tämmöseen, mä en tiedä onko tää niinku aamiaispaikka vai mietin, että saa niinku aamiaista koko päivän. Ja näitä on ollut ihan sikan monta täällä, niin mä oon vaan käynyt koko ajan näiden ohi. Toinen paikka, minkä ohi mä oon kävellyt, on ollut niinku ranskalaispaikka. Ne valmistaa pelkkiä ranskalaisia, niin mä mietin, onko mä ranskalaisia vai tuuks mä pancakeille. Ja mä olin nyt pancake with bacon. Kuulosti ihan solidilta, katsotaan onko se kuin hyvää. Mut vähän kyllä jää proteiinin saanti huonolle tälle päivälle, mutta ei voi midis. Kunhan ei jää nälkä, kun sitten joutuis syömään siellä lentoasemalla, se ei ois kauhean mukavaa. Tosiaan tilasin pannukakkua ja pekonia. Ne näyttää ihan pizzalta. Mä ajattelin, että tulee pannukakkuu ja pekonia erikseen, mutta on pannukakkuu pekonia sekaisin. Mutta ei tää niinku... En mä usko, että se on pahaa, mutta se legit näyttää ihan pizzalta. Tosi mid. On aika huonot safkat täällä Amsterdamissa respectfully. En mä kyllä ole missään hyvissä paikoissa käynytkään, niin eikä se ollut se ongelma. Tää niinku pannukakku on ihan mautonta. Nyt tää pekoni vaan maistuu tässä, niin tää on tosi niinku mid.
Meikäläinen hyppäsi väärään junaan. Se oli jännä, kun se lähti samalta raiteelta. Se oli 10B. Mä en tiedä, oliko se juna, mikä tuli ennen just mun junaa, niin meni ihan väärään suuntaan. Mä istuin siinä joku 10 minuutin, että tää kyllä menee ihan reittiin, mitä mä tulin. Mä aloin katsoa, että joo, nyt ollaan väärässä junassa. Nyt ollaan väärässä junassa. Onneksi tässä on vielä sen verran aikaa, että ehditään, mutta ei hätää. Mä löysin oikein sen junaa vihdoin. Meikä just autofarmas kaikki. Se oli siinä kyselemässä passeja. Se oli passport please. Mä olin here you go, tsekkas sen. Ja se oli you can go. Mut kaikki muut se leimas. Ne kannattaa olla Suomen kansalainen. Mä en oo maksamassa 3 € vedestä. Normaalisti mä roodokaan noita ilman mitään vettä, ilman mitään. Ne on ihan niin lyhyitä. Mulla on 10 tunnin lento edessä, niin sen roodokaaminen ilman vettä on aika rankkaa. Kun mä luottelin nukkua koko lennon, katsotaan mitä käy, jos saan unta. Meikä oli pakko jättää mun standardit ja kriteerit taakseen vesipullon suhteen ja ostaa 3 € vesipullo. Tää on vähän niinku deittailuelämässäkin, että välillä joutuu joustaa joistain asioista, et saa jotain asioita. Ja tällä kertaa kävi niin, että ei se ollut 3 €, oli 3,15 €. Siinä lisäsi jonkun pantin tyyliin, että olisi parempi olla niinku ihan taivaallista vettä. Ihan perusvettä. Meikän Amsterdam miniloma tulee päätökseen. 5 minuutin päästä alkaa lentokoneeseen nousu. Ja ollut ihan hyvä. Yllättävän itse asiassa hyvä. Kyllä mä niinku tykkäsin olla täällä vaikka. Tää olikin vaan tämmönen välietappi. Meikä no tehdään Amsterdam review. Aloitetaan huonoista puolesta. Musta tuntuu, että on aika huono sää, mutta sille ei oikein voi mitään. Sitten tuntuu, että ihmisillä ei ole niinku situational awareness ollenkaan. Niinku, kuvitellaan, että sä kävelet kadulla. Sulla on vasta 2 tyyppiä, kapeat katu tuolla kaikkialla. 2 tyyppiä, ne kävelee ihan siinä keskellä katua, sä kävelet oikeassa laidassa. Niin ne ei väistä niitten oikeaan laitaan, ne vaan kävelee sua päin, sit sun pitää väistä niinku tielle. Niin sitä tapahtuu koko ajan, niinku kukaan ei väistänyt sua siellä. Musta tuntuu, että kaikki käveli päin joko tahalleen tai sitten ne ei vaan välittänyt, että niiden situational awareness on oikeasti niin huono, että ne vaan niinku kävelee eteenpäin. Et se oli jotenkin tosi, niinku tällainen väsyneenä kun on nukkunut 3 tuntia, niin se niinku tikitti mun päässä kuin aikapommi koko ajan. Sen lisäksi siihen päälle pyöräilijät ei osaa liikennesääntöjä ollenkaan. Niin musta tuntuu, että mä olin 5-vuotiaiden pyöräilijöiden ympäröimänä ihan koko ajan. Niin mä en tiedä tietenkään liikennesääntöjä tarkkaan täällä Amsterdamissa, mutta mä oletan, että ne on samantyyppiset kuin Helsingissä. Voi olla, että ne on ihan erilaiset. Mutta musta on villiä, että niinku pyöräilijät ajo ihan sikakovaa. Good evening. Ja lause oh my god. Niin. Oh my god, miten se keskeyttää mut 3? Legit crazy work. Ei oo niinku legit venää, että mä alan puhua tähän. Niin kuin olin sanoo, pyöräilijät ei osannut ajaa yli ollenkaan. Jotenkin tuntui villiltä, että ne on ihan sikavillisti. Mä näin yhden semmosen vakavan kolasen, kun joku nuori ajoi jotain mummoa päin. Se kaatui ihan huolella. Niin jotenkin tuntui tosi oudolta, että pyöräilijät ajaa tosi villisti siellä. Musta tuntuu, että ne ei välttämättä autoja, mikä on crazy. Ja sit nyt pyöräilijät on ihan sikana. Niitä on niinku koko ajan. Niitä oli melkein enemmän kuin kävelijöitä. Mikä oli tuntui semmoiset ahistavalta, että joka nurkan takaa voi tulla pyöräilijät. Sit se tuntui mun mielestä. Ja se niinku melkein, no musta tuntuu, että mä oon niin väsynyt, niin kaikki ärsyttää ja stressaa. Mutta just, että se hittas. Sen lisäksi ruokaa oli aika mid, mutta mä kävin tosi huonoissa paikoissa. Niin ei sitä voi oikein arvostella. Ja ylipäätään emme käynyt niissä hienoimmissa kohteissa, kun ei mulla ollut aikaa käydä, niin mä voin oikein arvostella tätä koko kokemusta. Mä voin sanoa vaan sen perusteella, mitä mä koin. Ja mun mielestä oli ihan fine, ei ollut niinku mitään. Itse asiassa yksi tosi hyvä juttu. Tuntuu, että ihmiset hymyili tosi paljon, kun sä kävelit vastaan. Ei te moikkaa sua, jos sä istut niiden viereen vaikka ravintolassa. Vaikka mä en käynyt kauheasti syömässä, mutta joka kerta joku moikkas mua ja hymyili mulle. Ja mä olin sillä suomalaisena, että mitä tää tyyppi tekee. Tuijotin sitä sillä hetkellä, mä vaan moikkasin ja hymyilin takas totta kai. Se tuntui tosi oudolta, että joku hymyilee sulle ilman mitään syytä. Ja mä olin sillä että okei. Et se tuntui niinku oudolta ja hyvältä samaan aikaan. Et se oli se ehdottomasti varmaan paras juttu koko reissussa niinku täällä Amsterdamissa. Mut joo, en päässyt käymään valitettavasti niissä oikeissa nähtävyyksissä sisällä. Oisin halunnut reissu sanottuna, mutta aina ei onnistu. Ensi kerralla sitten. Ja jos tykkäsit tästä vlogista, meillä tulee sikana matkakontsaa lähiaikoina. Oh my god, menee rantsakati kun mua väsyttää. Mut jos sä tykkäsit tästä videosta, pistää oikeesti kanavatilaukseen ja tykkäys tähän videoon. Auttaa ihan sikana meikää ja paljon matkakontsaa tulossa tältä reissulta. Tää on mun toka tai 3. vlogi vasta tai video. Tältä reissulta tulee olemaan paljon kontenttia, mulla on mahtavia ideoita, niin pistä kanavatilaukseen, niin et missaa niitä kaikkia. Uskokaa itteenne ja saavuttaa mitä vaan. Let's go!